POP-pankki tarjoaa pankkipalveluita suomalaisille henkilö- ja yritysasiakkaille. Yritysasiakkaat koostuu pienistä ja keskisuurista yritysasiakkaista. Ja POP-pankkiryhmään kuuluu 18 jäsenosuuspankkia. Sitten siihen kuuluu POP-pankkikeskus, eli tämmöinen keskusyhteisö. Sitten on Bonum, meidän keskusluottolaitos, ja POP-asuntoluottopankki. Tämä CRM-järjestelmä kuuluu itse asiassa tämmöiseen meidän Nova-järjestelmäuudistushankkeeseen, mikä meillä tällä hetkellä on käynnissä. Ja siinä uudistetaan meidän kaikki pankkien toimihenkilöiden järjestelmät ja työkalut ja myöskin meidän asiakkaiden mobiili- ja verkkopankkisovellukset, mitä heillä on käytössä. Ja tämä CRM-järjestelmän rooli tässä hankekokonaisuudessa on tosiaan tuoda sinne toimihenkilön arkeen niitä asiakkuustyössä käytettäviä työkaluja lisää. Ja aikaisemmassa järjestelmäkokonaisuudessa nämä toiminnallisuudet, mitä CRM-järjestelmä tuo, on aika sirpaloituneena ja selkeä tarve oli siinä, että saadaan semmoinen yhteen kokoava alusta näille kaikille toiminnallisuuksille. Eli Fluidohan on tunnettu Salesforce-toteutuskumppani, joka nosti heidät esille kilpailutustilanteessa. Ja kun edettiin sitten jatkokeskusteluissa, niin vaikka tämä on ensimmäinen Fluidon Financial Services Cloud-toteutus, niin he pystyivät kuitenkin ammattitaidollaan nostamaan esille meille sellaisia Salesforce-toiminnallisuuksia, jotka sitten taas resonoi meidän pitkän tähtäimen tavoitteiden kanssa kehityksen suhteen. Yksi sellainen merkittävä parannus on se, että meillä on nyt siellä ihan toimihenkilötasolla mittaristo- ja raportoinnin avulla pystytään katselemaan ja tarkastelemaan sitä oman asiakassalkun kehitystä eri näkökulmista. Ja tämä on toki sitten taas avuksi siinä omassa myyntityön johtamisessa ja itseohjautuvuudessa. Me ollaan tehty tosi tiiviisti yhteistyötä tämän käyttöönottoprojektin aikana ja se on ollutkin oikeasti tosi tärkeää sen takia, että varmistetaan se, että asiakkaana meidän liiketoiminnalliset tarpeet tulee selkeästi kommunikoiduksi sinne kehittäjille. Ja tietysti myöskin siltä kannalta tärkeä asia, että jos on avoimia kysymyksiä, niin ne saadaan nopeasti käsittelyyn. Ja ehkä ennen kaikkea tässä painottaisin sitä, että tärkeää on se avoin kommunikaatio, eli vaikka kehityksessäkään ei kaikki päivät olisi ihan niitä ruusunpunaisia, niin avoimella kommunikaatiolla ja semmoisella aktiivisella otteella ja viestinnällä niin luottamus kuitenkin säilyy osapuolten välillä. Kyllä, voisin suositella ja Fluidon ihan erityinen etuus mun mielestä on se, kuinka laaja tämmöinen asiantuntijapuuli heillä on käytettävissä. Eli oli asiakkaan tarve oikeastaan ihan minkälainen tahansa, niin heillä on kykyä etsiä siihen oikeanlaista asiantuntijaa ja tarjota sitä asiakkaalle joustavasti. Tähän mennessä kaikkiin meidänkin tarpeisiin, mitä on tullut esille, ollaan löydetty aina sopiva asiantuntija paikalle. Eli se on ehdottomasti semmoinen, jonka voin Fluidon puolesta sanoa, että on heidän etuus.